No mikä on? Hoppu! Vatno, mihin vittuun tää menee? Pikku hatski! Hatki! Hop! Pikku toro! Pikku toro! Pikku laispuru! Se pitäis olla luonnollinen. Pikku rene! Pikku rene! Mikä sanoo? Ei me tehdä! Tässä on oma kyllä! Ei! Ei harja! Selvä! Mikä sanoo? Noniin. Älä oikein! Ota videokuvaa koko ajan. Ota videokuvaa koko ajan. Joo! Ottanut siitä saakka kun sä menet. Ottanut siitä kun sä menet se kusta. Johon on verittävää! Ai jättu, vittu! Ai jättu! Vittu mä katkoon tee kauas tuosta vittu! Siksi on sitä poikki vittu! Nyt loppu! Sammuta! Mistä sammut? Nyt loppu! Vedä kusi! Et vittu saa sinne! Se on muutenkin epävakaa! Paljon vittu epävakaa! Tää oli paskin mindfuck ikinä! Nyt loppu! Meillä on loppu lastas! Tätä on aika vitun paskaa ajaa kun te tappelette siellä. Mulla oli just hyvä setti. Mä otin videokuvaa koko setin. Mulla oli just hyvä setti. Otin. No niin, sanokaa viimettäjät sanat tähän videokuvaan. Vittu homma. Homma on muija. Toro. Homma oikeesti yleensä vittu muija. En mä... Mitä vittu on jäänyt? Meni helvettiin se. Ja vittu. Ihan oikeesti Johanna vittu. Homma itse asiassa muija saatana. Äkä kuvaa muita touhuja vittu homma.